Näin haet aineistoa kirjastossa. Tässä videossa esitellään, miten voit hakea tiettyjä aineistoja Mikkelin kaupungin kirjastossa. Aineisto on järjestetty kirjaston hyllyihin loogisesti ja lainattavaa aineistoa on runsaasti. Aineistoa hankitaan kirjastoon pääsääntöisesti lainattavaksi. Jos sinulla on jokin tietty kirja, levy tai muu aineisto, jonka tarvitsisit lainaan, kannattaa sinun käyttää Lummen verkkokirjastoa, jotta löydät aineiston kirjastosta. Kirjoita hakukenttään aineiston nimi ja valitse alasvetovalikosta kirjasto, josta aineiston haluaisit lainata, ja klikkaa Hae. Haun tuloksena saat listan, jonka kärkipäässä hakemasi aineisto pitäisi olla. Klikkaamalla aineiston nimikettä pääset aineiston saatavuustietoihin. Hae tiedoista kirjasto, josta aineiston haluat lainata. Kirjoita itsellesi ylös ainakin aineiston luokka sekä paikkamerkki eli signum, joka yleensä on 3 ensimmäistä kirjainta teoksen tekijän sukunimestä. Aineiston luokkatietojen avulla löydät aineiston kirjaston hyllyistä. Yleisten kirjastojen luokitusjärjestelmä eli YKL on lähes kaikkien Suomen kunnan ja kaupungin kirjastojen käyttämä aineiston luokittelujärjestelmä. Luokitusjärjestelmän rakenne on hierarkkinen 10-luokittelu. Kun olet löytänyt oikealle hyllylle, etsi oikea luokka. Aineisto on järjestetty hyllyyn tekijöiden mukaan aakkosjärjestyksessä. Voit hakea aineistoa tietysti myös ilman verkkokirjastoa. Voit vaellella kirjastossa vapaasti hyllyjä tutkien ja mielenkiintoista aineistoa etsien. Muistathan, että kirjaston henkilökunta auttaa sinua mielellään kaikissa tiedonhaku- ja muissa kysymyksissä. Hakemasi aineisto voi olla toisella ihmisellä lainassa, tai sitä ei välttämättä ole hankittu juuri siihen kirjastoon, jossa asioit. Mikäli siis et löydä hakemasi teosta, käänny kirjaston henkilökunnan puoleen. Kun olet löytänyt haluamasi aineistot, voit siirtyä lainausautomaatille lainaamaan.